Tää on hiljainen video. Me kuvataan vaan kun me vedetään papukaijaa. Tää on mitä luultavammin nopeutettuna. Niin. No niin, sinä oot. Eli 18. Tosiaan hän sai Eli 18 yhteensä testipelejä. Yhteen. Eli 18 munkin pitäisi tehdä. Eli peppu 3. Loppu oli tämmönen. 19. Tähän sit editoidaan enemmän. Mun vuonna pistää seuraava temppu. Hei, Sori tyypit. Tässä on nyt kuvaaja. se oli Saidi. Vedän nyt uusi. Sano. Tulee joku rappa ja videointia. Siinä. Ja tää menee vielä. Mikä ländiin? Nelli sun. Sä ei näy. Nelli. Noniin. Nelliin. Nyt te näette kun tää menee vähän puoluuttiländiin. Me lopetetaan tää kohta. Okei. Ja video loppuu. Moikka! Moikka!